Mutta tässä videossa mä näytän teille, miten te voitte oppia hyväksi pelaajaksi. Ja mennään vaikka, ja muistakaa tulla kanava ja mennään vaikka ekana vaikka näihin editteihin. Jos te pelaatte vaikka, jos te menette johonkin turnauksiin, niin kannattaa vaikka tehdä näitä paljon. Tälleen. Hop. Tälleen. Tästä edittaa. No, ei nyt lähde. Ja kannattaa myös editoida jotain näitä alasmenemiä. Sitten näitä kannattaa myös. Nää tekee tästä paljon parempia. Tehdään vaikka nää nopea loppuun ja mä voin näyttää jotain muuta. Näin tässä. Mä just tulin pelaamaan, niin ei oikein lähennyt. Jos te näitä vaikka jotain näitä, mitä te haluatte vetää, niin kannattaa vaikka jotain seiniä näitä, niin jos näitä vedätte joku vaikka 15 minuuttia. Ja sitten jotain niinku näitä varmaan joku 10 minuuttia, sitten kannattaa myös näitä piesejä tehdä. Saa boksailtua pari kertaa vihun. Tai no tässä tilanteessa nyt tän robotin. Tolleen tosta noin. Noin ja. Sitten teillä on niin sormet jäässä enää sen jälkeen ja tosta tolleen. Hop. Tää nyt ei meinaa auttaa tätä. Pari kertaa tum. Tästä on muin. Noin. Hop. Ei minä lähtee mitään. Ei, kattokaa nyt heti. Mä missasin heti. Noin. No siinä on jotain ja sitten näitä kannattaa joku 5 minuuttia ehkä tehdä ja sitten kannattaa mennä näitä aimeja vetämään. Vähän vaikeampi ehkä. Tällaisia. Ei en mä tiedä. Tämmösiä vaikka. Jos tulee lähelle vihu. No en meinaa tappaa näitä. Noin. No, te näette, mulla on aika huono aimi. Pitäis tehdä enemmän. Näitä. Kannattaa myös vetää tämmöstä. Nyt mulla osuu hyvin. Menee aika nopeasti kyllä. Näitä myös joku 5 minuuttia, niin jos kaikki vedätte 5 minuuttia noita aimia ja noita edittejä ja piesejä, niin ne on aika hyviä. Onko se jotain muita vielä? Tuolta home, niin mennään sinne nopea venakkaan. Katsotaan, onko jotain muita vielä, mitä kannattaa tehdä. Ja sitten no varmaan jotain free buildaamista pari minuuttia tässä, niin tälleen vaan saanut, jos olisin vetänyt vähän kauemman. Uusi hop. Kato, heti meni. Joo, no tässä oli tämmönen multa yksi vinkkivideo ja se olisi ensi video. Siihen asti se olisi moro.